Kuinka nuotteja luetaan? Tällä videolla opit nuottien lukemisen perusteet G- ja F-avaimella. Tulet huomaamaan, kuinka nuottien lukeminen on helppoa. Kun tunnet nuotit, voit itse oppia harjoittelemaan omia lempikappaleitasi. Olen Hanna-Mari Saari, Sibelius Akatemiasta valmistunut suomalainen pianosoiton opettaja. Olen opettanut pianoa Pariisissa jo yli 10 vuoden ajan. Nykyisin opetan myös etänä oppilaita ympäri maailman. Aloitetaan nuottiviivastosta, eli paikasta, minne nuotit kirjoitetaan. Meillä on 5 viivaa ja 4 väliä. Nuotti on tällainen ympyrän näköinen, jossa on usein varsi myöskin mukana. Nuottien nimiksi tarvitset aakkosten 7 ensimmäistä kirjainta. A, B, C, D, E, F, G. Muista pysähtyä G:lle, koska sitten rimpsu lähtee taas uudestaan alusta. A, B, C, D, E, F, G. Vain nuottien korkeus muuttuu. Meillä on aluksi 3 maamerkkiä. G-avain näyttää meille G:n paikan. Tämä viivasto on korkeampia nuotteja varten ja pianon oikea käsi on kirjoitettu tälle viivastolle. F-avain on matalammille nuoteille. 2 pisteen väliseltä viivalta löydät F-nuotin. Pianon vasen käsi on kirjoitettu F-avaimelle. 3. ja ehkäpä tärkein maamerkki on keski C, joka löytyy keskeltä pianoa. C yhdistää nämä 2 erillistä viivastoa. C:llä on oma pieni viiva. Lähdetään katsomaan sitten vähän tarkemmin nuotteja. Nuotit ovat aina joko viivan päällä tai välissä. Sen paikka tosin on hieman erikoinen. Se on omalla pienellä viivallaan. Vieressä D, joka on C:n pikkuviivan ja pitkän viivan välissä. E, F, G ja taas A, B, C, D, E, F, G, A, B, C, D, E, F, G ja niin edelleen. Huomasithan, kun noustaan viivastolla ylöspäin, myös äänen korkeus nousee. Kun nuottiviivaston viivat loppuvat, jatketaan viivastoa apuviivoilla. Näin voi tehdä sekä ylhäällä että alhaalla. Tunnettu oppimista helpottava muistisääntö on G-avaimen väleistä löytyvä face-sana. Nyt kun ymmärrät periaatteen, F-avain toimii ihan samalla tavalla. Lähdetään vaan lukemaan niitä aakkosia toisinpäin. Otetaan keski C, C:n alla B, A, G, F, joka on siellä 2 pisteen välisellä viivalla, E, D, C, ja sitten mennään taas alaspäin B, A, G, F, E, D, C. Ja voitaisiin jatkaa vieläkin enemmän. Kun laskeudutaan nuotteja alaspäin, kuulet, että ääni tulee matalammaksi. Tässä oli kaikki tällä kertaa. Seuraavalla videolla puhutaan korotus- ja alennusmerkeistä. Jos tykkäsit videosta, muistathan tykätä ja kommentoida. Ja muistathan tilata kanavan seuraavia videoita varten. Moi moi!